Jees, eli tultiin käymään tässä Prodiskuksen tehtaan varastolla ja myymällänsä Nokialla ja ajateltiin tämmönen pika haastis tehdä Kaitsun kanssa, eli Kai Vesa, toimari. Ja mä ajattelin sulle tähän pari tiukkaa kysymystä näin, kun verkkokauppakin on pistetty pystyyn, niin haluatko sä kertoa ensinnäkin tämän vuoden uutuuksista, mitä on tullut nyt? No joo, siis ei tässä ole varmaan hirveitä mitään erikoisia julkaisuja tehty, niin käydään nyt vähän läpi, että viime kesänähän meillä tuli, tai piti tulla tämä X-series, eli Jokeri X, Midari X ja Sparta X. Ja Spartahan sieltä jäi heti puuttuu viime kesältä, joka tulee nyt sitten tälle keväälle seuraavan Spartan ajossa, eli Sparta X julkaistaan siinä kohtaa. Eli piidilliset versiot näistä meidän jo tunnetuista kiekoista. Klassikoista. No, voisi sanoa näinkin joo. Sitten seuraavaksi meillä tuli Oriko siihen perään, eli Sparta on ollut putterina hivenen korkea monelle, niin vähän niin kuin kuunnellaan tiimipelaajia ja kentältä palautetta. Ja sitten me tehtiin Oriko, joka on niin kuin vähän saman tyylinen pyöreä muodolta oleva putteri, mutta laskettiin pari milliä Spartasta korkeutta. Ja se oli semmosia, voi sanoa, harvoja kiekkoja, että kun se julkaistiin, niin melkein kaikki vaihtoi niin kuin puttiputterit Orikoon esimerkiksi ihan niin kuin heittämällä. Ja itselläkin kävi jopa tämmöinen, mikä yleensä ei onnistu niin kuin ihan silleen, että seuraavaan kisaan suoraan toiset kiekot. Mutta näin kävi Orikon kanssa, että kyllä se voisi sanoa, että faktoja, mitä oppii tälleen kokeilemalla. Vähän matalempi kiekko, kun sulla on jäykkä tai siis niin kuin kova grippi siitä ja sun pitäisi kovaa putata, niin kyllä se release helpottuu siinä kohtaa. Ja niin. Siinä oli ehkä oikeastaan ne vielä viime vuoden puolen jutut. Okei, loppuvuoteen meillä tuli sitten uusi kiekko. Meillä tuli talismaani, mihin me ollaan nyt sitten saatu. Katsotaan, näkyisikö se tosta. Ei tää, nää ei koskaan näy nää premiumit tälleen, mutta tuli omat logot niille. Ja siinä oli kans semmonen, että normaalisti kun kiekon rimmin kulma laskee, niin siitä tulee alivakaampi. Ja me ajateltiin niin, että kun meillä on titani, niin jos me sitä nokkakulmaa vähän laskettais, niin me saatais ehkä jotain laaserin ja titanin väliin. Mutta siinä kävi toisin. Siitä tuli vakaampi. Eli ilmeisesti sitten se, että kun kiekon kehälle viedään massaa, niin se tekee siitä myös samalla vakaamman, eikä pelkästään se nokkakulma. Niin nyt meillä on sitten titaniin ja respektin väliin oiva väylädriveri ja sanotaan nyt tälleen, että ehkä sitten laaseriin on vähän tulossa samanlaista muutosta jossain kohtaa, että saataisiin sitten siitä se pykälää vakaampi suora driveri, mitä ollaan tässä nyt tämän kanssa piti hakea. Sitten toinen uusi meillä tuli Empire. Tästä varmaan näkyy vähän paremmin logokin, kun tuli Ultriumi käteen tuosta hyllystä. Eli haettiin pikkasen Razerista vakaampaa distance-driveria, mikä on vähän puuttunut siinä kohtaa, kun me siirryttiin omaan tuotantoon, niin Razerista rupesi tulemaan, sanotaan pikkasen alivakaampi, mutta oikeasti siitä tuli se, mitä sen kiekon muoto on. Eli että se siinä tuotantoprosessissa se kiekon muoto pysyy aina samanlaisena, niin on kyllä kuitenkin mulle tärkeämpää kuin se, että me saatais niin kuin vakaata ja alivakaata niistä eristä tulee. Niin, no sit meillä oli se, että me ollaan siis aikanaan tehty Australiaan Taipania, joka oli niin kuin tämän muotin pohja. Sitten siitä lähdettiin vähän muokkaan, kokeiltiin saada vähän domea ja aikaiseksi. Ja nyt tästä tuli sitten Empire meille. Ja tästä kiekosta oikeastaan voi sanoa sitten sen verran, jos näitä paljastuksia tässä nyt vähän tehdään, niin kun tässä on ihan eri osat kuin mitä meillä on ollut aikaisemmissa noita drivereissa, niin seuraava kiekko tästä tulee semmoinen, missä rimmiä vähän kavennetaan muistaakseni 1,5-2 milliä. Eli tullaan tommosiin Brightin rimmileveyksiin ja samalla sitten vähän korotetaan nokkakulmaa, että saadaan siihen myös vakautta, niin ehkä me saadaan sitten noilla kovakätisillä pysyy ne kiekot suoraan lentävinä, ettei ne aina flippaile niihin antsoihin.
Mitäs muuta? Mitäs muuta? Drew Gibsonihan meillä oli viime vuonna mukana ja sille tuli se Infinity Diskin tekemä jokeristämppi. Ja sit mä ajattelin, että olisi kiva, että me saataisiin täällä Suomessakin folioa painettua. Ja sitten toi Arstion Veera, joka on meille muutaman logon tehnyt, niin teki tämmösen vähän erikoisemman jokeristämpi. Eli mekin lähdetään tekemään tuplafoliolla. Ja tää tulee olemaan nyt sitten tän vuoden Gibsoni jokeri. Niin kun tämmönen Tour Series-malli. Ja Gibsoniin liittyen voin sanoa, että kohta julkaistaan toinen Gibsoniin liittyvä juttu, mutta sen te näette sitten seuraavalla videolla tai sitten meidän postauksesta. Eli tämmönen on tulossa. Ja pakko sanoa, että on kyllä oma makku aika hyvin onnistunut stämppi tuota. Joo. Tää oli kyllä siis niin kuin mä tykkään, että siitä tulee tyylikäs ja sitten vielä, että pelaajakin tykkää siitä. Että edellinen oli vähän semmonen, no en tiedä kuka sen oli tehnyt, mutta totta kai niin kuin aina kun tehdään pelaajalle jonkinlainen logo tai kuva, niin siitä varmasti pelaajakin on niin kuin mielipiteensä sanonut. Ja kyllä. Tästä Gibsoni ainakin tykkäs. Meillä oli muutama eri vaihtoehto näissäkin ja sitten niistä se valkkasi, että mitä lähdettiin eteenpäin viemään. Ja joo. Mä luulen, että ainakin minun tulevassa Interpack-videossa löytyy myös kyseisellä stämpillä oleva kiekko. Sitten mitä tässä nyt on tapahtunut, niin tässä nyt muutaman vuoden aikana niin ollaan alettu tekemään 3 uudelle firmalle kiekkoja. Niissä tuotannot jatkuu, niille tulee uusia malleja. Sitten meille tulee uusia malleja. Ainakin Midari-puolelle on jo suunniteltu ja niitä on vähän kuviakin jo tiimipelaajille julkaistu. Ja aika mielenkiintoisia kuvia. Joo, siis vähän sama idea kuin tuossa oli tuon Spartan ja Oregon suhteen, että meillä on midaritkin aika syviä ollut tähän asti, eli niistä tulee sitten vähän matalempaa midariversioa. Plus, että meidän vakaa midari Troija ei ollut ihan siinä kategoriassa, mihin me sitä lähdettiin alun perin yrittämään, niin nyt me kokeillaan sitten saada siihen Troijan ja Midarin väliin vähän täydet. Yes. Ja se on ainakin tiimipelaajien keskuudessa ollut varmaan se kaikista eniten kysytty slotti, mihin kaivattaisiin täytettä. Se on ehkä tullut tässä kohtaa, kun meillä tuli niin paljon uusia spartalaisia ja tiimipelaajia nyt viimeisen vuoden vaihteen tienoilla, niin sitten se, että se syvä midari ei ole välttämättä kaikilla sopinut niin käteen, että saatu siihen. Ja totta kai sitten myös toi midaripuolellakin se midari X helpotti sitten monen grippiä, että siitä tuli vähän pyöreämmän tuntunen siitä kiekosta. Ja ja sitten se oli vielä pikkusen, ihan hituisen suorempia oli ne ainakin ne ensimmäiset midari X. Se oli semmoinen. Tää on vähän tämmönen, mä luulen, että nyt on mielipiteitä yhtä paljon kuin heittäjiä, eli varsinkin kun tehdään ensimmäistä erää kiekosta, niin sanotaan, että jos me tehdään 1000 kiekkoa, niin mä veikkaan, että meillä on siellä kolmannes alivakaita, kolmannes vakaita ja sitten se kolmannes on sitä, mihin se tuotanto tulee asettua. Eli siellä on varmasti löytynyt vakaata ja alivakaata ja sen takia siellä on nyt sitten eriäviä mielipiteitä tästä. Että varmaan seuraavan tuotantoerän kanssa nähdään sitten, että mihin se asettuu. Että onko se suorempi vai vakaampi. Mä itse uskoisin, että se piili ei vaikuta siihen vakauteen, vaan enemmän siihen fiilikseen, mikä se on kädessä, mikä on sitten taas heittäjälle niin kuin ehkä isompi merkitys vielä. Kyllä. Ja ainakin itse, mitä on tuossa niin näistä piidillisistä, niin jokeriäksestä ja midariäksestä, niin ainakin itselle nyt tuntuu sopivan niin kuin mukavemmilta foreille nimenomaan, että joo. Release on mukavampi. Mä luulen, että just varmasti enemmän poreheittäjille ja täytyy sanoa, että en ole heittänyt kuin midariäksää vähäsen, eli käytännössä en voi sanoa, että olisin testaillut niitä, mutta ne tuntuu harmittavan hyviltä käteen. Ja kyllä. Mua mietityttää, että voiko mä niitä 5-6 vuotta tai pidempäänkin heitettyjä kiekkoja vaihtaa nyt sitten uusia, mutta niin katsotaan. Voi olla, että mä palaan siihen vanhaan systeemiin, että kun mä lähden kisoihin, mä otan päkillisen uusia kiekkoja ja pelaan niille ja sitten mä jaan ne kisan jälkeen pois. Että koitan olla
kiintymättä näihin kiekkoihin niin paljon. No niin, siinä ei muuta kuin seuraamaan Kaitsun-korttia frisbeegolfia kisoissa. Kyllä, siinä on kädille varma palkka. Mutta tämmösiä uutisia ehkä oikeastaan niin kuin tällä kertaa, mitä niin kuin äkkiä tulee mieleen ja uskaltaa heitellä. Että kyllä siellä muutama muukin juttu on tulossa, mutta niitä on ihan hyvä jättää vähän roikkumaan, ettei kaikkia paljasta. Jätetään vähän näin. Jees, kiitoksia Kaitsu ja palataan. Nähdään kesällä radalla. Morjes. No, moro.